Sieltä maista tota. On hyvää pelkästään juustolla. Mut siis, okei, okei. Ootteks te syönyt koskaan sitä? Okei. Niin vittu, tää on paha tää mehu. Mehu? Mikä mehu? No pörssiin mehu. Ei oo minkä sanoo kaapisin. Se mikä on kaapissa. Ha? Mitä? Onks jotain pilantamatta? Mä heitin sen just roskiin, kun mä join ne kaikki. Joit sä ne kaikki? Joo. Olis pilantunutta? Älä nyt juo enempää. Oliks se pilantunutta? Älä nyt juo enempää ainakaan. Kahes. No, mutta voiks mehu mennä muka pilaan? No ei se nyt... Oi. No ei se nyt silleen varsinaisesti varmaan. Ota, jos sääkin vähän jollain tasoissa. Mitä? No enkä juo! No miksi ois reilua? No ei vitus, mä juon jo pilaantunutta maitoa. Ha? No vittu, sekin on vähän vanhaa. Hyvin vittu! No ei ole vanhaa pahasti. Vähän. 2 viikkoa. No me ollaan tasoissa nyt. Katso, sä vedet vanhaa tota. Ei vittu! No ei noin nyt oikeesti mene. Jos joku maitopurkkikin vittu menee vanhaksi vaikka, niin ei se nyt 3 päivässä vittu räjähdä. Jos maitotuotteet... Ei ku en mä tiedä itseasiassa. Kyllä maitotuotteet menee nopeammin pahaksi kuin joku mehu. Siis helposti. Mutta... Kyllä mäkin niinku kaadan sen sieltä vittuun, mutta kun mä en ole saanut muuten kahvimaitoa. Ja sitä paitsi, jos se olisi ollut pilalli, se olisi mennyt semmoiseksi lentiksi. No kyllä se huomaa siinä kohtaa, kun se on paha. Niin. Oletteko käynyt äänestään pressavaaleissa? En oo. Käykö sen? En mä tiedä, ketä mä äänestän, kun mä en tiedä niistä kenestäkään oikein mitään. Ketä te äänestätte? Vaihdetaan puheenaiheen ennen kuin tää edes kärjistyy. Tää on vähän semmosia ehkä mielipiteitä jakava homma. Alkaa tätä vielä. Hyvä. Onks se hyvää? Joo. Mä siis vaatis kyllä sitä kinkkua sinne väliin. Kuka on numero 5? Missä ihan Halla-aho. Moi, Pekka on täällä. Moi, Pekka. Ai niin totta. No kyllähän nyt täällä chatissa on porukkaa, mitkä tuossa äänessä. No en mä tiedä, minkä ikäisiä on. Se on kipeä! Moi, Pekalla on rankka viikonloppu. Onks se kuumeessa? No. Ei yksikään täältä ole 18, Pekka aina. Mitä vittua? Haluatko sä leipää? Se on vaan. Onks sun nälkä? Se on vaan. Mut onks sun nälkä? No jos mun on nälkä, niin mä vedän sen kanapastan, mikä siellä kaapissa on. Sekin on vittu. Se on kohta taas ihan finiitto kans. Mun pakko heittää se meneen tyyliin. Leipäkin vaan on, toivottavasti ei oo. Onko noin nuoria? No ne kusetta. Toi on mun rinnakkaisluokkalainen, toi vittu 25. On 16. Mä oon satana käynyt mun kanssa saman ala-aste ja yläasteen. Ala-asteella me oltiin samalla luokalla ja yläasteella rinnakkaisluokalla. What?
Amiksessa rinnakkaisluokka. En mä susta puhunut, Nuka, vaan Turesta. Mm. Tuota. Mitä me tehdään tänään? Joo, GN. Mitä? Kello 4. Moikku! Ulos kävelylle! Hyi vittu, ootteste nähnyt mikä keli siellä on? Ihan niinku jossain vittu Alaskassa ois! Herra Jumala, siis täällä tulee niinku vittu... Siellä on ihan järkyttävä lumimyrsky. Siellä on tullut koko aamun. Niin kuin... Mä heräsin siihen, kun toi ikkuna vähän raiskaantui siitä tuulesta. Siis se on hirveä meteli. Ihan hirveä meteli. 3 astetta pakkasta. Okei, ei oo pahaa. Sille mitään väliä, koska vittu... Mun pitäis... Sit on nää johonkin saatana valjaisiin kiinni, ettei se lähde ton tuulen mukana menee. Mitä? No niin. Mä nyt on sen verran strongman. Mä pysyn maas kyllä. Mä enkä nostaa enemmän penkissä kuin Riku. Häh? Ton kauppaan tekis mieli mennä, mutta mä lähden ton tuulen mukana tuolla pihalla. Oi. No niin, siis legit. Onks se leipää? Syö vaan. Etkö jaksa? Mm. Häh? Märehdit sitä siinä. Enhän märehdit. Tiedätkö sä mitä märehtyminen tarkoittaa? No, sä syöt uudelleen ja uudelleen. Niin, lehmät märehtyy. Juu. Lehmät on sypejä. Lehmät. Semmoset pörrölehmät, semmoset pikkuset, semmoset pentulehmät. Mutta sitten lähden niitä kuviin. Mä voin etsiä teille. Vittu, pisikö pikku linkin arve? Mitä vittu? Joo, ei kyllä vittu jaksa availla. Yksi kuopaja. Oo, kato! On tommoset rusetit. Kattokaa. Eikö se ookin sepä? Ihanaa! Oo! Mm. Niin saa rukkaset tommosesta tehtyä. Häh? Juu. Ei kai. Jep. Oh! No toi. Mitä vittu? Tommonen sulle kuulemma pitää laittaa. Mitä? Sä mahtuisit tohon paremmin. Bro. Mä voin kantaa tässä. Bro. Laita tuolla sydän. Sillä on sydän siinä. Laittakaa. Eikö se kisepöjä lehmiä ja noita te syötte vittu? Oho, sieltä noni. Moi Krisu! Seisin every day. Niin. Mieti, kun sä syöt, missä se rusettikuva on. Tämän päivän safka pitäisi keksiä vielä, mitä tekee. Mä menen varmaan pelaan kohta keksäjyn. Kumpi tossa kantokopassa olisi Riku? Joo. Sitten mä laitan sen tonne... Eiku, miten tota kannatetaan? Silleen, että se on tässä eessä. Ostin jauhelihapaketin ja siellä vittu oli tommonen rusetti. What? Se oli varmaan se sun lehmä, jonka jauhelihapaketin. Eikä! Toi elää vielä! Älkää olko tommosia! Voi raukko! Mm. Kiitos lehmä. Oikeesti. Mm.
Mikä vitun tarinapeli? Onko noin ihan ilkeitä? No vähän. Mä ostin lihaa, siellä oli toi synhanne. Ei oikeesti jaksa vaan niitä tarinapelejä. Miksei? No koska Suomessa, suomalaiset striimaajat on striimannu jo niitä, ne ei oo mitään uniikkia enää. Onks niinku pingviinit sepeä? Joo on. Toika on sepeä. Onks sä nähny missä noita pingviinejä just ne orkat heittelee ilmaa ja syö niitä? Linnut. Eikö ne palaa? No en ne heittelee noita. Just joo. Näin TikTokis justiin. Tässä oot sää. Näytän sinä nuorelle. Miks onkin selppää? Mitä toi tarkoittaa? Yriku on sika. Näin kattoo jotain. Sex with Ogre, hyvä story peli Steamissä. Vittu, kuulostaa jo siltä, että... Oikeesti! Oikeesti! Mitä paitsi se rusetti sillä lehmällä oli pinkki, joten toi on nyt varmaan eri lehmä. Oikeesti! Se on kyllä vähän ikävä. Se on kyllä tosi ikävä. Vittu naurat kuin minkä kerran. No mutta toi... Miks kaikki pelaa Palworld? Okei, siis se Palworld, se ei ees oo huono idea. Se on joku Pokemon-peli. Joo. Se on joku Pokemon-peli. Joo, pelataan sitä. Yes, yes. Mut mä en oikein tiedä, mitä pitäisi siinä tehdä. Mee sitä, niin kun... mulla on se. Ihana. Mee sitä. No ei ihan innoissaan, no ei mee sitä. Mä menen siivoutu tuossa paskasta keittiin. Tehdä base. Kerätä ne kaikki boksut. No, mikä on sun lemppäri Pokemon? Squirtle. Mm, mulla on Bulbasaur. Se on sepe. Mikä on teidän lempari Pokemon? Mitä se kyllä kaikki on vaan? Se on kaikki on niin sepe. No on. Se vielä pitää sanoa sille. Sepe. Dragonite. Sekin on kyllä kiva. Mun. Se on just Bulbasauri. Se rusetti lehmä. Mun lemppari Pokemoni on mikä tossa on. On toi... Mew. Just se. Mew. Charmander. Mew tai Kaputo. Vai Kaputops. En mä muista mikä sen nimi on. Mennään katsotaan. Onks se Kaputo? Se on varmaan... Gengarikin on kiva. Mulla on aika monta lempparia. Gengarikin on kiva. Mut Kaputo. Ei ku Kaputops. Se on Kaputops. Häh? Ei ku mikä se on? Niin Kaputo on se eka. Hitmonle. Bro, oot Mewtwo builde. Ai Riku. Mute! Mää! What do you mean? Miten mä oon... Miten mä... Vittu... Mewtwolla on hemopuildi. Se on vitu tick. Mewtwolla on hemopuildi. Oot Mr. Mime. En mä oo Snorlax. Ei, siis oikeesti... Mut sit on kaikki eevet. Okei. Tässä... Tääkin on vittun kiva Pokemoni. Mä katsoin sen Pokemon-leffa. Tiedättekö mitä me eilen katsottiin? Me eilen katsottiin Batmanin Dark Knight vittu palaaminen. Se missä on... Eikö sä tiedä mikä Snorlaxi on?
No oli syy, miksi mä en saanut avannut sitä. Se ei oo ikinä, se on noussut kerran 10 vuoteen maasta. Tähän vaan nukkuu. Se missä on Bane. Oistapa nähnyt, tää oli eilen silleen 10 kertaa silleen, niinku, miksi se tekee, ei vittu. Nyt ne pylsi, noi on vittu hyviä, come on, noi on niin vittu hyviä. Sitten joka kerta kun Bane puhuu, se on vaan rupee nauraa, vittu mä en kestä sen nauraa. Okei. Sit tulee kaikista pahin. Se vitun, kun se Mimmi stäpää Batmania. Joo, vittu. Ra's al Ghulin tyttö. Kun mä sanoin sille monta kertaa, että venäjä, se tulee pikku kääntö vielä. Sitten on silleen, että mitä. Sit se Mimmi. Se oli koko ajan silleen, että älä nyt vittu, me pelastaa sitä Mimmiä. Sit se vetää sitä kylkeä, se on silleen, what? Mitä? Vittu mä sanoin justi sen jotain tällaista. Sit kun Batman kuolee, tää vittu poraa vallottaa, tossa on joku vartin. Mä vaan ootan sitä hetkeä, että kun se vittu Alfredi menee sinne tota kahville ja sitten näkee sen, niin sit oli siihen. Häh? Mikä juttu? Eikö se kuollutkaan? Häh? Niin nyt sä spoilasit kaikille. Joo, totta kai mä nyt spoilaan leffa. No toisaalta se on 2018, että jos te... Se oli 2012. Mitä mä sanoin? 18. Ai siis 12. Miks? Joo, jos teit on nähnyt... Jos teit on nähnyt vittu Dark Knightin paluuta, niin en mä tiedä. Joo. Mä koin vaikka mitään tunteita. Se oli ihan järkyttävää, ymmärräksää. Paras on missä Jokeri... Joo, mä katsoin sen Jokerin loppuun. Mut se on ihan vitun hyvä näyttelijä. Niin. Se kukaan. Niin, Jokerin näyttelijä. Tiesittekö se, että ne Jokerin näyttelyosiot, niin ne kaikki missä se esimerkiksi tappeli Batmanin kanssa siellä vankilassa, niin se on kokonaan niinku legitti. Se ei mitenkään näytelty. Meitsi on siinä leffas kanssa. Sehän Heath Ledgeristä hän teki legit. Se missä se niinku Batman niinku hakkas. Niin sehän teki niin. Ja sehän oli vitun omistautunut sille koko vitun roolillensa siinä. Leva voisi voi olla Jokerin voice actor, mä ei vitussa. Mä oon kuullut ne Jokerin jutut. Mutta mun mielestä Bainilla on paljon parempi ääni kuin vittu Jokerilla. Bainilla on paljon parempi. Joo, järkyttävää. No one cared who I was before I put on the mask. Siis Bainin ääni on legit. Siis se on satisfying mun mielestä. Ei oo, kuulostaa on järkyttävältä. Se niinku koko badass sen. En mä tiedä. Legit. Ei oo, että anna kenenkään näyttelee riskeroita terveyttä tai... Heath Ledger oli oikeesti omistautunut siihen Jokerin hommaan. Sehän oli syrjäyttänyt itteensä tavallaan niinku poissulkenut koko maailmalta niinku kuukausiksi. Sen takia, että se niinku pääsee tämmöiseen psykopaattiseen niinku mielentilaan tai niinku tilaa. Siis legit. Missä on? Joo, mutta ei se turpaa ottanut niin, jos katsot ne hidastuksia. Mutta eikö sillä ole yhdessä vaiheessa, kun sitä sitä lyötiin tähän näin, niin sillä lähti kaikki maalit tosta poskestakin irti ja kaikki. Mihin saatana? Mihin se kuoli? Jokin stuntti mun mielestä. No kun mä luulin, että se teki... Ei. Eikö se kuollut stunttiin? Mä luulin, että se... Niin, mäkin luulin, että se on tehnyt yliannostuksen. Mä luulin, että se kuoli stunttiin. No niin. No en kyllä kato, ei mitä. Mikä vitun Grison klippi. En mä kato vittu mitään Levan Jokeri impressionia. Vittu. Oh my god, miten mä sen tein? Kattokaa! Mä olen se Young R. Soriport, ja tää on sama, että sä olet anteeksi, mutta se ei jää siellä.
Mitä vittua? Oh my. Mitä vittu mä just näin? Sä linkannut Tinderissä jollekin. Ei vittu levaa. Joo, ei teidän tarvitse nähdä tää. Ei vitussa. Voiks tätä pelata? Ihme, kun ei oo enää vastannu. Ei oo vastannu enää mitään. What the fuck? Jätkät, mä oikeesti haluisin, tiettäkö, mennä pelaan tota... Valorant. Mä oon pessyt parin päivää hiuksia samppuilla. Mä oon pessyt pelkästään vedellä. Ja nää on ihan fine näköinen. Mä olisin mennyt pelaa vähän Valoranttia. Äijä kaljuuntuu. Joo, kaljuuntuu tosi paljon. Ai niin se pää... Mut eiks maksaaks se? Noni. Minkä takia... mistä avainsana ei löydy? Eikö vaan tässä pelaa tää vitun baby girli? Tää Pekan mimmi. Onks Pekka tonkaan yhdessä? Mitä? Onks Pekka tonkaan yhdessä? Joo. Oikeesti? Sepää. Ei ne näköjään oo. On. What? Mut miks ne ei oo? Eiks toi ihan nätti? Kuuluuko se täältä se musiikki? Mä haluan nähdä mitä tästä tekee. Mennyt hakemaan pokemoneita. Siinä on pokemoneita. Niin mäkin oon nähnyt, kun ihmiset pelaa tätä. Siis tää, tää on just tää tuli niinku. Joo, tää niin, just tuli niin, niinku. Okei. Okay. Mut Pekka, miksei se oo sun tyttiis? Onks siinä joskus ollut juttuu? Mitähän? Miks mä katsotaan tommosti? Eiku vaan. Hei, eikä, mutta tää on söpö. Tää on nätti tyttö.